No niin. Moro kaikille. Mä en tiedä mitä mä tekisin nyt. Minulla on idea. Jos me vaikka pelattaisiin... Joo. Mä uskon, että jotkut näkee tän The Amazing Spider-Man 2. Mutta ei nyt sitä. Eikä FNAF 2. Mä tein siitä yhden videon, en tiedä tuleeko se koskaan YouTubeen. Yritin pistää, mutta en tiedä onnistuinko. Siis en sillä, että en osaa, vaan mä kuvaan siis puhelimella ja se ei toimi kovin hyvin. Se on vähän rikki. Vähän. Pelataan Minecraftia. Palataan kohta kun tää on ylhäällä. No niin. Jatketaanpa sitten. Joo, toi on ollut tosi jo hetken, mutta kävin hakemassa ruokaa. Nam. Hyvää. Hetki pieni. Ja mä samalla säätelin ton silleen, että teidän pitäisi nähdä aika hyvin nyt. Sori jos ette näekään hyvin. Mutta 36 tyyppiä vaan. Yleensä täällä on tähänkin aikaan varmaan niin kuin 50 ihmistä. Mutta siis Hivemsestä. Siellä on kello 12 yöllä niin kuin 2000 ihmistä vielä. Vähän tyyppejä. Kirjoittaas. Teen taas video. Ai mä oon täällä. Party. Chat. Niin. Teen taas video. Tässä nyt syön. Nyt ei tule kovin pitkää videota, koska olen tehnyt tänään jo pari videoa. Ne on ollut vähän pidempiä. Onko skin-kisoja? Onko skin-kisoja? Olisi kiva päästä semmoisen videon aikana. Sinä, X-Core, PvP pääset videoon kuules. Jos sinä hyväksyt. You don't permit to enter this area. What that mean? Otetaan vähän leipää massuun. Vedetään leipää naamaan. Hyvä. Pakkohan se nyt on mennä, kun just halusin. Meikäläinen tahtoo sinne skinikissaan. Otetaan täällä vuoren päälle, että se hyväksyy. Jos se hyväksyy. Luultavasti hyväksyy. Jep. Näin sivusilmällä. Missä on? Ai siinä.
videoon. Koska kaikkihan haluaa videon. Mitä? Auta saamaan pelaajia. No miten helkkarissa mun pitää saada auttaa sua saamaan pelaajia? Kaikki X tuo. Jep. Keskeytyt mun. Kaikki. Skin kisa 3 kautta. Mitä se ole? 6. Miksi nää tekee näin isoja? Ei siitä ole mitään järkeä. Tää alkaa hypytyttää tämän vielä. Gamer Tuluis. Kukas kypeen? Miksi sinä haluat jotkun skypeen tähän aikaan? Kukaan ei tule sinun kanssa skypeen tähän aikaan. Minä ainakaan. Ei. Tää voi olla tylsä. Mä sain jumalallisen idean. Koska miksi ei? Voitais pelata. No eipäs pelatakaan. Miksi tämä hiton hypikseli ei toimi? Mikä on hypikselin tämä? Onko se pelkkä ei. Hypixel.com. Okei, no se ei oo se. Deletetään se. Mennään pelaamaan Mineplexiin hetkeksi. Mineplex. On se pistä Mineplex. Mä en osaa kirjoittaa sitä. Mineplex. Yes. .com. Ei okei. Lähelläkään siis. .net. Okei, se ei ole sekään. Tai se voi olla se, mutta sitten fi. Ei se voi olla fi, koska se ei ole Finland. Jep. Koska fi on Finland. Mä uskon, että se on .net. Mutta tää tietokone ei nyt jaksa. Miksi et tietokone jaksa? Kertokaa mikä on sen IP. Mä haluan pelata siellä näissä videoissa. Me voitais kokeilla single playeria pelata. Tää ei kyllä toimi kovin hyvin. Ensin katsotaan, että meillä on optionsit hyvin. Toi yksi pienemmällä. Joo, mä pidän sitä aika pienellä, koska hyvistä syistä. Koska kaupois. Miksi mulla on Viempopping päällä? Viempopping. Eikä tyhmin sana ikinä mitä on sanonut siis oikeesti. Skin customizing. Left pants leg. Mä otan kaikki täältä pois. Jacket on. Okei, on. Okei, kaikki on kunnossa.
Fuksu. Ei. Miten se on yläheito? Miksi mä en osaa? Ei tuo. Ei tuokaan. Mä en osaa. Mä en osaa käyttää mun tietokonetta. Fuksun maa. Sitten pistetään tähän YouTube. Ei. Nyt niin. Että mä poista tätä. World Options, pistetään bonustyötten aina. Mikä olisi hyvä siidi? Avesome. Let's do this, bad boys. No toi oli huono. No mutta hei. Mä luon tän maailman uudestaan seuraavassa jaksossa, joten toivottavasti tykkäsitte. Se olisi moi moi.